Hei kaikki, minä olen Lucia. Tervetuloa Lucia Craftin Suomen kielisen sarja Puhutaan suomea. Nyt olemme astuneet viimeisen hetken ennen vuoden 2025 kiinalaisen uuden vuoden gala. Tämä mennessä on suoritettu ainakin 3 kenraaliharjoitusta ja viime sunnuntaina Chunwain tuotantotiimi piti lehdistötilaisuuden. Nyt Jonas kertoo meille uusia havaintoja Chunwainista. Kiitos Lucia. Viime sunnuntaina pidetyssä lehdistötilaisuudessa esiteltiin galan ohjelman kohokohtat sekä teknologiset innovaatiot. Koska kyseessä on ensimmäinen CMG uuden vuoden gala sen jälkeen, kun UNESCO lisäsi kiinalaisen uuden vuoden juhlan aineettoman kulttuuriperinnön luetteloon, tämän vuoden galassa on aiempaa enemmän aineettoman kulttuuriperinnön elementtejä. Teknologisten innovaatioiden osalta galan tuotantotiimi jatkaa entistä kaatavampaa 8K-videoresoluutioteknologiaa hyödyntämistä ja ottaa käyttöön niin kutsuttu XL plus Digital Twin plus VP-kuvausteknologiaa. Täällä luodaan äärettömän suuri virtuaalinen lava, joka rikastuttaa älypuhelimen kautta tapahtuva katselukokemusta saavuttamalla 360 asteen ja 3D-efektit. Lisäksi tämän vuoden gaalassa esitetään ensimmäistä kertaa lähetyksiä, jotka on räätälöity näkö- ja kuulovammaisille katsojille. Gaala lähetetään 28. tammikuuta useilla alustoilla englanniksi, ranskaksi, arabiaksi ja venäjäksi. Sekä TN-kanavien lisäksi 82 eri kielisellä alustalla yhteistyössä yli 2600 ulkomaisen median kanssa 200 maassa maailmanlaajuisesti. Näille linjoille pääsee myös ystävämme Ulla ja kuulemme hänen tarinansa ja kokemuksensa Kiinan uuden vuoden juhlasta ja Chunwainista. Moi Ulla, hyvää uutta vuotta. Hyvää kiinalaista uutta vuotta. Kuinka mones kerta tämä on, kun vietät kiinalaista uutta vuotta tässä Kiinassa? Onko sinulla jotain erityistä tarinaa tai kokemuksista Chunwainista ja uuden vuoden juhlasta, jonka haluaisit jakaa kansamme? Mä laskin, että tämä on jo 10. kerta. Useimmiten mä oon viettänyt kiinalaista uutta vuotta mun kiinalaisten sukulaisten tai ystävien kanssa joko Pekingissä, Tianjinissä tai Shanghaissa. Mutta se, mikä on tosi koskettavaa, on Kiinassa, että uuden vuoden juhla on läheisten ystävien ja perheen juhla. Ja sen takia ehkä niin kuin suomalaisesta se tuntuu aika tavalla samanlaiselta kuin suomalainen joulun vietto, joka on myöskin ihan tämmöinen niin kuin perhejuhla. Ja tietysti traditiona on aina kuulunut se, että katsotaan yhdessä uuden vuoden gaala TV:stä, koska se on tosi hauskaa. Esitykset ovat todella upeita. Se on ollut yleensä niin kuin se illan kohokohta. Kiitos Ulla ja Jonas. Keskiviikkona Helsingissä pidettiin kiinalaisen uuden vuoden marketin. Nyt Tian jakaa meille kokemuksensa tästä tapahtumasta. So Tian, welcome to Lucia Craft. So could you please share with us some of your observations from the Chinese New Year Temple Fair in Helsinki? What aspects impressed you the most? The most thing that impressed me was the crowd of people. A very big number of people joined it. Not only Chinese, but a lot of local or even other Western people from other European countries, not only Finland. And it was very, very successful. Actually, I have been living in Finland for more than 12 years. And I saw the dragon, the tiger dance, and that was very incredible because all the performers are Finns. In your opinion, how can events like the Chinese New Year Temple Fair help strengthen cultural ties between China and Finland, as you are interested in promoting cultural exchanges between the two countries? This kind of fair, it's always the first or the easiest way that you let other people knowing your culture. And this time I saw some kind of organization or traveling agency have a small stool there promoting Beijing tourism. I think this is a very good way that to not only food or culture stuff, but only some tourism that will be interested by these foreigners and local. Because I work between Nordic countries and China,
many of my clients now are very enthusiastic going to China because of this visa-free policy. Kiitos Tian sinä kaikki tältä erää. Nähdään ensi kerralla. Hyvää uutta vuotta kaikille.